Tervetuloa Mad Cook -kokkiohjelmaan makumatkalle maailman kiekottavimpiin keittiöihin. Luentomme aiheena tänään on perinneruoka. Näätä. Nämä veitikat ovat näätäeläimiä molemmat. Nää. Tämä tässä on mäyrä ja tämä veijari taasen on supikoira, englanniksi raccoon dog eli haisunäätä Kerberos. Toinen vielä taannoin yleisesti einehditty, toinen härmässä tarhaeläimeksi tuomittu, molemmat nykyisin yhteiskunnan unohtamia, syrjäytettyjä ja syrjäytyneitä. Tänään varttihullu kattilamaistro keskittyy tähän riistaisampaan kaveriin, aitotumaiseen selkäjänteeseen nimeltä mäyrä. Apukokkinamme tänään King of Kings, Lord of Lords, opetusneuvos ja keittiömestari, televisiokokkailun Grand Old Man, elävä legenda Jaakko Kolmonen. Tämä on suuri kunnia. Hullu keittiömestari ei ole saanut nukuttua viime yönä, sillä häntä on niin kovin jännittänyt tämä suuri hetki kohdata opettaja sensei. On erittäin suuri kunnia minulla puristaa kättäsi, joka on ollut monessa erikoisuudessa kiinni, ja olen suussani tuntunut ne maut, mitä olet tästä omaa suusi laittanut. Hämmästyttävää. Tässä jo Mad Cook liikuttaa. Tämä tuhiseva ja röhkivä, hieman ison siilin oloinen petoeläin on kyökkihommissa dumattu esiintymään lähinnä apokryyffisissä keittokirjoissa, vaikka tarinoita tämän asian syömisestä löytyy pitkin Eurooppaa, eikä murhanhimoisen skuttasian screwdauttelu ja hanttailu ole mitenkään tuntematonta puuhaa ollut Aasiassakaan päin. Lisäksi mäyrä on äärimmäisen juonikas ja vaikeasti tavoitettava olento. Talvisin se nukkuu maanalaisissa bunkkereissa lähinnä laiskuuttaan. Itse joudun jaagailemaan sitä viikonpäivät. Lehtiä sekametsässä sekä että, eli tai joko tai vai, mutta vain kahta asiaa, tuulta, tuiskua ja tuiverusta, uhmaten, pelkkä piekkari aseenani, kunnes vihdoin sain tähtäimiini tämän harvoin nähdyn ja kuullun seepranaaman. Mitäs me Jaakko tänään syödään? No jos me syötäisiin oikein semmoista perinteistä, oikein todella herkullista ja terveellistä ruokaa, eli tämä mäyrä oli nyt vuorossa. Mäyrä. Siis mäyrä. Näätä. Mäyrä. Mäyrä. Sitä mä oon aina pohtinut, että miksi mäyrää tai supikoiraa ei kuitenkaan hirveästi ravintolan ruokalistalla näy. No se on sillä tavalla, että meillä on, sanotaan vuoden 60 jälkeen, meillä on ruvettu inhoamaan kaikkea hyvää. Pikkukaloja haukutaan roskakalaksi ja mäyrää ja tämmöisiä haukutaan roskaeläimeksi. Eli meidän ruokavalio on vääristynyt. Se on vääristynyt sillä tavalla, että nämä perinteiset kunnon hyvät, maukkaat, terveelliset ruuat, niin ne on jäänyt roskiin. Tämähän syö maailman parasta ruokaa. Marjoja ja hunajaa. Mitäs me Jaakko mäyrästä laitetaan? No me tehdään keitettyä mäyrän paistia ja sitten tehdään mäyräpihviä. Luoja on hoitanut tämän lihan maustamisen. Se on marinoinut tämän kaikilla noilla ihanilla yrteillä, marjoilla, hunajalla, sellerillä, porkkanalla, perunalla, tomatilla, porkkanalla, sellerillä, perunalla, tomatilla, perunalla, sellerillä, tomatilla, pienillä sammakon pojilla ja niin edelleen. Ne ovat ne mausteet. Ne on ne mausteet ja me käytetään tänne sitten vaan suolaa. Juuri näin. Nyt mennään rustiikilla tyylillä, originaalityylillä, niin sanotulla perustyylillä. Ja tossa on jo keittoon laitettavaa, siinä on hyvää rasvaa, se voit laittaa jo. Selvä. Tässä poistetaan nyt suoliluuta. Tosta tulee hirmu hyvää imeksittävästi, kun se kypsyy tuolla. Eli mitä me ei olla heittämässä nyt pois? Ei mitään, kaikki syödään. Juuri näin. Ja imetään. Mäyrä ryöpätään. Ja sitten tähän pataan me ei muuta maustetta laitetakaan. Minä oletan, että näistä saadaan kiva maku, kun me sitten siellä jatkossa käytämme hunajaa ja näitä muita herkkuja. Niin, eli niitä, mitä mäyrä itse on syönyt. Niin, nimenomaan. Jatketaan samaa linjaa. Muistakaa tämä, ei mitään maustehässäköitä ruveta siellä rakentelemaan kauheasti, keräilemään jostain Vasco da Gaman Portugalissa lähteneellä riistolaivalla kerättyjä omituisia mausteita. Niitä ei tuoda tänne nyt ollenkaan tähän pöytään, ettekä tekään pikku kotikokit siellä, vaan otatte perustavarat, ne mitä mäyrä valitsisi.
Ja täällä on tätä ryöpättyä mäyränlihaa. Mäyrä ryöpätään. Näitä pöyrä. Siinä on aika paljon rasvaa. Onko tää syömäkelpoista? Kuule, tämä on nyt se terveellisin rasva. Tässä nimittäin on kaikki uuden elämän tarvitsevat hivenaineet ja vitamiinit. Näätä. 60-luku oli vielä aika pitkälle hyvää. Silloin vielä tarjottiin porsaan päätä joulupöydässä. Silloin keitettiin porsaan sorkkia. Mutta sitten kun tullaan 70-luvulle, Nää. niin sitten rupesi olemaan sokerin kulutus on 40 kiloa per henkilö. Ja silloin rupesi olemaan myöskin tulemaan näitä kaikenlaisia puolivalmisteita, joita ei aikaisemmin ollut. Ja härän häntää ruvettiin pitämään ihmeellisenä, porsaan potkaa ihmeellisenä. Ja tällä tavalla se rupesi sitten pikkuhiljaa. Ja siitä se on mennyt vaan köyhemmäksi ja köyhemmäksi. Onko näin? On. Tänne pannaan nyt näitä sellerin kuoria ja sitten nämä porkkanat sinne, ja kun ne alkaa pehmetä, niin sitten sen jälkeen otetaan pois ja ne on sitten valmiin ruuan lautasella lisukkeena. Ja mikä on sen parempaa kuule, kun mä oon nyt ukki ja on lasten lapsia. Niin kun meillä on jänis tulee seinälle naulaan, niin täytyy olla 2 jänistä, kun kaikki muutkin ovat nylkemässä sitä. No se on hienoa. Tämmöiset pitäisi saada ihmisen normaali elämän muotoon. Sitten kun on turpasyltty, niin ne haluaa tulla putsaamaan sen turvan. Ja sitten keitetään sylttyä ja sitten herkutellaan. Näin juuri olen matkoilla nähnyt. Näinhän kaikkialla, jos lyödään kylän juhlissa koira hirteen ja siinä leikellään, niin siellä on pikkupojat ja tytöt pilkkeitä keräilemässä ja laittelemassa. Siellä opitaan kaikki paikan päällä. Mäyrän rasvalla, Noin. kippis. Näitä ei kaupasta saa. Ei saa, se on ihan tosi. Mutta kaupassahan on valikoimat kasvanut ihan älyttömästi. Niin sanotaan, että 50-luvulla kun emännät meni kauppaan, niin niillä oli listalla korkeintaan 5 raaka-ainetta. Tänä päivänä on parhaassa kaupassa 15 000 elintarviketta. Ja 15 000? Siellä kaupassa on aivan tarpeettomia tuotteita. Se on pieni valikoima, mistä terve ihminen elää. Onko lähtenyt lapasesta ihmiskunnalla? Kysyn. Onko? Ensi viikolla minä aloitan leivän, joka on vuodelta 1964 laskujeni mukaan 12 888. Jälkiuunileipä, jota olen syönyt. Miksi tätä ei ole paljastettu meille? Ja sitten siirretään nämä tuonne lautaselle. C-vitamiinia ja kuitua ei ole ruuassa koskaan liikaa, näin ollen me lisäämme tänne puolukoita ja näin tämä annos onkin sitten valmis kisailuun. Kiitos sensei. Oletko valmis? Koska olen suopea ihminen ja muutenkin kiltti, luovutan tämän uskomattoman hienon ruuan hullulle keittiömestarille. Oletteko tosissanne? Kyllä. Nyt nimittäin jo pikkupojasta asti unelmoimani hetki tulee siis sittenkin käymään toteen. Kiitos armollisuutesi. Sillä harvoin, jos koskaan, olisin uskonut saavani nauttia sensein ruuasta. Nyt saan, käykäämme pöytään. Siis tosiasiassahan mä, Riku, luovutin tän sulle sen takia, että mäyrähän on yksi pahamaineisimmista, ellei pahamaineisin trikiiniloisen kantaja. Kuinka edes kehtaat kyseenalaistaa sensein kokkaustaidot? Ei sensein kokkaamassa mäyrässä ole trikiiniä.
Samalla tavalla kuin karhunliha, se tulee aina kypsentää huolellisesti, pikku kotikokit siellä, muistakaa tämä, kun rupette mäyrää kokkailemaan. Mutta tässä vaiheessa minä sen sijaan alan syömään mäyrää. Isot respektit Jaakolle. Nyt lähtee. Tämä on suuri hetki. Nyt maistuu suomalainen metsä. Nyt maistuu rootsit. Täytyy nyt muistaa, että tässä lautasella on näätä eläintä. Vähän palanpainikkeeksi otetaan kunnon kotimaista laatuolutta. Siitä huolimatta, että idolini aivan oikein sanoi, että alcohol is one of the worst things introduced to mankind, niin kohtuus kaikessa ja kohtuudella voimme nauttia tätä kalevalaista kultaista juomaa, joka varmasti korostaa näitä metsäisiä makuja sopivasti, mutta kohtuudella. Sillä siitähän tässä on kyse. Kohtuus kaikessa. Kohtuus jalostamisessa, kohtuus mässäilyssä, kohtuus hutikoitsemisessa, kohtuus muniin puhaltelemisessa ja kohtuus blastaamisessa. Nyt keskityn nauttimiseen. Ehkä jopa vaikenen hetkeksi, jos sallitte. Tässä minä, hullu keittiömestari, mies, joka on matkustanut maailman ääriin löytääkseen yhä yrjöttävämpiä aterioita. On vihdoin ymmärtänyt ja valaistunut suomalaisen oman perinteensä perinteisimmän hämmästyttävän ruoan äärellä. Mäyrän äärellä. Hällerää, näryä, äät, ärrät, diftongit, G-äänteet eli äng-äänteet, ugrilaisuus. Ne kaikki maistuvat tässä lautasella. Niin perkeleen hyvältä. Täytyy kyllä sanoa, että nyt näyttää sanalla sanoen päräyttävältä. Tänään Riku oltiin ruutseilla. Todellakin. Miksi ihmeessä me ollaan päästetty tilanne minunkin myötävaikutuksella semmoiseen pisteeseen, että meidän kansallisruokaa on huonosti ja väärin tehty välimereläinen lätty surkealla täytteellä tai sitten bulkkitavarana pyörivä lihapiitti, josta vuolla on lastuja. Kun meillä on oikea ruokakulttuuri, meillä on se, mutta me ollaan hukattu se. Menkäämme metsään, haetaan se metsäsika tai vaikka pelkästään marjat ja fisut ja luskotaan ja luotetaan siihen meidän omaan perinteeseen, koska se on helvetin hieno perinne. Kippis sille, eiks niin? Loppuun nuoremman ruokasensein päiväkäskytys. Uusiksi. Kaivautukaa juurille. Kuin mäyrät ikään. Tieto ei ole kadonnut mihinkään. Ruutsit sinne on vain katkottu ja kaskettu meistä. Löydämme perille oikeaan paikkaan, kun kuuntelemme vanhoja tietäjiä. Soihdut eivät saa sammua. Älkäämme mekään niitä sammutta.